vartijalle 3. Tiedämme, pidätte turvavyön kiinnitettynä ja käytävän vapaana käsimatkatavarasta aina siihen saakka, kunnes lentokone on täysin pysähtynyt ja turvavyömerkkivalo on sammutettu. Tarkistetaan tähän istuintaskunne, ettei sinne unohdu mitään teille kuuluvaa. Ja olkaa hetkisen kuluttua varovaisia, kun avaatte hattelylleen luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Tupakointi on sallittu vasta lentokenttärakennuksessa tupakoinnille varatuilla alueilla. Toivomme teidän viitenen kanssamme ja toivotan koko tämän pääsen Thomas Kugelanssin miehistön sekä Tsäärenborgin puolesta oikein mukavaa ja lämmintä lomaa. Kiitos ja tervetuloa paluumatkalle kanssamme. Ladies and gentlemen,